Tässä mulla on sitten esimerkki, että miten mä teen sen tällä perunankuorimman hanskalla, eli kastan sen vaan vedellä, että se on märkä, ja sitten sormilla putsaan sen koiran hampaat, että se oikeasti menee minuuttiakaan, niin on koiran hampaat puhdistettu. Mutta näin helppoa se voi olla, että ei tarvitse niin kuin sillä harjalla mennä sitä putsaamaan, etenkin jos se on niin kuin vaikeeta, ja koirat hyvin usein haluaa alkaa pureskelemaan sitä harjaa. Mutta tämä voi tehdä helposti niin, että ottaa sideharson ja kierrättää sen sormensa ympärille ja sillä putsaa. Ja tällä, no näin mun koira tekee, kun me putsaamaan sitä niin hampaan sisäpintaa ja sitten sieltä alaleuasta, kun vähän pidän kiinni, että saan putsattua niitä alahampaita, niin silloin menee tuonne kyljelleen. Mutta noin sen saa helposti puhdistettua ilman harjaa, ilman luita, mutta toki jos käyttää luita, niin sekin auttaa sitten siihen, että koiran hampaat pysyy paljon puhtaampina. Niin siinä vähän vinkkejä, niin kurkkaa säännöllisesti sinne koiran suuhun ja pidä se puhtaana. Vähän siitä ruokavaliosta riippuen ja riippuu siitä syljen koostumuksesta ja kaikesta muusta, että miten hyvin se sun koiran suu pysyy puhtaana ilman mitään putsausta ja harjausta, mutta otettavaksi katsoa sinne suuhun ja putsaa se säännöllisesti, vaikka sitten vaan sillä perunankuorimahanskalla tai rätillä. Et kun saadaan poistettua se plakkikerros siitä, niin sitten sitä hammaskiveä ei voi muodostua. Se on vain, jos se plakki jää sinne, niin silloin se voi kovettua. Et huolehtimalla siitä, että se poistetaan, oli se sitten luulla, ruokavaliolla tai sillä hanskalla, niin voidaan ennaltaehkäistä, että ei tule hammaskiveä. Ja se ennaltaehkäisee sen, että ei tule ientulehduksia, ei tule parodontiittia, eikä tarvitse mennä eläinlääkärille nukutettavaksi tyyliin kerran vuoteen, kerran kahteen vuoteen, vaan sen hammaskiven poiston takia. Ja silloin säästyy monessakin asiassa. Koira pysyy terveempänä ja lompakkokin sitten kiittää.